Jos Tarkovin kaduilla etsitään miestä, joka personoi opportunismin, katseet kääntyvät Customsille. Täällä hallitsee mies nimeltä Resala. Toisin kuin muut Tarkovin valtiaat, Resala ei ole entinen erikoisjoukkojen sotilas tai peloton gladiaattori. Ennen kaupungin sulkemista hän oli pienen kaliiperin byrokraatti ja taitava supliikkimies. Hän oli se tyyppi, joka tiesi kuka pitää lahjoa ja kenen selkää taputtaa. Kun helvetti pääsi valloilleen, Resala ei paennut, hän näki tilaisuuden. Resala ei luota omaan rautaansa. Hän tietää olevansa haavoittuvainen. Siksi hän on kerännyt ympärilleen Savotskoin veljekset, nelihenkisen henkivartijakaartin, joka koostuu entisistä poliiseista ja sotilaista. Nämä miehet ovat Resalan nyrkki, kun hän itse on aivot. On jotain häiriintynyttä siinä, miten hän operoi. Hänet löytää usein joko Dormsin hämäristä käytävistä tai huoltoaseman takahuoneesta, kultainen TT-pistooli vyöllään. Mutta älä erehdy. Resala on pelkuri. Heti kun luodit alkavat luuhua liian läheltä, hän perääntyy syvemmälle suojaan ja jättää poikansa tekemään likaisen työn. Hän on rotta, joka piilottelee alamaistensa takana. Mutta Tarkovissa rotta, jolla on tarpeeksi liittolaisia, elää usein pidempään kuin sankari, joka taistelee yksin. Resala ei hallitse voimalla, vaan pelolla ja oikeilla kontakteilla. Hän on muistutus siitä, että vanha maailma ja sen korruptio eivät kadonneet mihinkään, ne vain vaihtoivat muotoaan.